Oi saakeli. Mitä se jäädään jumiin? Hana. Kato, ykkösellä yli. Tää on vähän vaan parempi auto. Ollaan tuo ai saakeli. Oli koivu aika lähellä. Musta tuntuu, että noi dodiksit tuolla takana ei jäädään hyvässä kunnossa. Voi olla. Voi vissipullon korkkia kohta lennellä. Niin. Ai vitsi. Okei, mä sinne paljon. On kyllä semi pahan näköistä taas. Täällä takana ei edes näe niinku tota tietä tossa edessä niin hyvin. Mä näen tästä niinku reimasta vähän taaksepäin tällainen. Niin joo. Sitten täällä vaan tärisee yhtäkkiä. Niin. Yhtäkkiä kolahtaa joku kivi. Tää on melkein pohjakiinni täällä. No niin, me ollaan vedetty aika pahaa. Reino kaveri sanoi, että lähettelee kuvia. Kuvia sille tekstarille. Ei päässyt. Sitten jos tuut nikkiajan, niin älä ikinä pistä peukaloita tänne, niinku ratin tänne. Kato, saattaa yhtäkkiä heittää peukaloita.